joka oli valmis vuoroihin. Otti rakastajansa kiinni ja peitti hänet nurkassa. Seisovan suuren ammeen alle ja avasi samalla oven, joka koostui pääasiassa tyhjistä, altaista, tynnyreistä ja sellaisista esineistä, mutta niissä alkoi nauraa sydämellisesti. Nosti päänsä ylös ammeesta. Tänään tarinaan yksityiskohdan osoitetaan pikemminkin kansan kuin kirjallisuuden lähden. Tarinassa kokeuttaa tyhmä veli tappa äitinsä kylmyssä. Missä ole jalkavesi, ja jalkavesi vastasi. Tässä ammessa, missä ole pyörivä pyörä, ja se vastasi. Tässä nopeasti ympäri, kylmyn jälkeen, jonka hän on tehnyt ennenkin. Kun ilta tulee, laittaa rievun. Hunoja lähentää, kuten edellä 7 päivän ajaksi. Nämä Sakjaputtija Samanat syvät, jota he käyttävät jätealtana. He kertoivat tämän asian siunatulee. Soikko.